Jusu, miksi ei oo tullut 3 viikkoon videoon? Itse asiassa, hauska juttu. Meitsi pani sun mutsias 3 viikkoa putkeen. No äärimmäisen hyvä, että mun mutsilla on vielä vientiä hänen vanhoilla päivillään. Hyvää päivää taas. Oon unohtanut, miten tubetetaan. Hyvää päivää. Parturissa käymisen aika saattaisi alkaa olemaan aika kriittinen, mutta parturissa käyminen on sen tason psykoosi, että siihen menee ainakin 3 kuukautta vielä. Mennään katsomaan, mitä pojat on laittanut minulle. Ensimmäinen video oli video, missä mies pani ponia. Tää lähtee helvetin hyvin. Kattokaa, siellä on upside down beans. Noi kaikki muut on oikein päin, paitsi noi pavut. Miten tää ruoka valmistetaan? Ton väriset kissat, ne on kaikista pehmeempiä. Ne on 5/5. No niin, ne on 5/5. Siellä on oikein komea edgepeaks. Tässä on 4 pikselistä koostuva edgepeaks. Mitä helee? Mini Olavi! Mitä helee? Siis ihan... Siis... Mini Olavi. Mitä sä meidän läskejä kuvaat? Saata, mitä? Mitä tää tämmönen? Mitä? Äijien saunailta, paitsi kullia ja imettyjä housut oli jalassa. Mä oon miettinyt, vois tehdä, pitää sellaiset saunaklonkun SM-kisat. Eli saunaklonkkuhan on siis se, että kaikki äijät menee istuun saunan lauteelle, sit yksi ihminen on klonkku, se menee saunan lauteiden alle, ja sit se yrittää sormilla tökkimällä saada muut ihmiset nousemaan ylös niistä lauteilta, ja sit jos sä nouset, niin susta tulee klonkku. Mä tellaan teille sormet perseeseen taktiikka, ja se toimii vittu joka kerta. Ei hitsi, jakkara hajos. Tiesittekö te, että pyörätuolit on sukellusveneit? Ensi kerralla kun näette jonkun jäbän pyörätuolista, niin kannattaa työntää se vaan mereen. Suosittelen. Poliisi jepari kyttäs murfi sinivuokko pollari seriffi. Onks toi makkarapuuro? Kelatka, että tulevaisuudessa tulee olemaan generaatioit ihmisiä, jotka ei kato Pasi Vierahan kokkausvideoita. Meemi. No jäbä on vähän, juu, terrorisoidaan. Terroristiteko 2. Mikä maa Suomi olisi, jos täällä ei alaikäiset saisi tuottaa suurta tulipalovaaraa tekemällä laittomia kokkoja? Sieltä tuli upin kulli, helvetin hienoa, suorastaan mahtavaa. Näin paljon, mä pelkään natseja! Ver good är Lucifer och inte Jesus. Jesus är humanist. Mun mielestä sanoo tossa videossa jotain, että täällä on heikkoutta ja että ne on natseja ja silleen. Jotain semmoista se selittää siinä. Toi ois kätevä. Siis kelakkaa kun vetäisitte vaan kylil, sit siinä tulee vaan kanavartaat valmiiksi. Ois 5/5. Tähän kertaan mä sanon jo vittu tässä videossa. Se on ainoa kirosana, mistä lähtee mainokset. Okei, hevonen hiteillä. Tiesittekö, että yhdessä hevosessa voi olla tyyliin, oliko se 15 hevosvoimaa, jotain sevoses. Miettikää, että yksi hevosvoima ei ole niinku yksi hevonen, vaan se oli jotain, että miten paljon hevonen voi työskennellä tunnin aikana. My name is Aaron, I use she, her pronouns, and I am this. Buzzed cat. Okei, no kiitos tästä. Uusi tyttishaku. Mieluiten 09-06 maksimimatka 300 km Oulusta jaksaa halaa ja olla sylikkäin 450 cm. Kaikki tytöt kommaa, jotka näkee tän TikTokin. Käykää kommaan @lauripro0. Kaikki tytöt, jotka täytätte nämä kriteerit. He died in his sleep. Tästä tietää, että on fake meemi, koska tää ei mene 7 aamulla nukkuu niinku normaalit ihmiset. Damn. Mitä helee? Se oli oikeesti purple guy! Mitä helee? Oliks toi, toi oli varmaan virallista FNAF lorea? Ei kun totta kai se oli, kyllä mä totta kai muistan koko FNAF loren ulkoa. Kuka nyt ei muistais? Paras iskurepla. Perjantain bileet meille. Oot robo bitch hong tush. No joo. Sun pillo mansikal döfää. Mennään bylsii dösää. Toi oli kyllä paska, mut varmaan toi oot robo bitch hong tush. Toi varmaan... Toi toimii. Kiikse alku sun väärinpäin PT. Ai vittu. Sattu varmaan ihan hirveesti. Makee kulli bro. Siistit kassit. Mikä on teidän lempi Pringles-maku, jos ette voi sanoa mälli? Mä sanoisin toi Johannes. Tai suolakurkku. Tykätkää tästä videosta, jos tykkäätte Minecraftista tai tisseistä. Pakko likee. Ihan pakko. Varsinkin kun katsoit tänne asti. Kelakka, että mä oon kuvannut jo 20 minuuttia. Ja sit siinä vaiheessa, kun mä pääsen tähän editointiin, niin mä oon editoinut varmaan 2 tuntia, ja sit
Te ootte kattu niinku 5 minuuttia. Viistiä. What the dog do? What the dog doing? What the dog doing? Toto on hyvä, toi on mun nyt. Let me tell you, I don't care what you think. This up to fuck up when no one asks your opinion. Period. No siis samaa mieltä, juu. Vittu, että on retardikissa. Niin retardikissa, että ei siis niinku mitään rajaa. Tää on kyllä hyvä. Tulee aina hyvä mieli, kun näkee, että spandex-pellet heitetään nuri. Meitsin on pakko näyttää teille tähän väliin paras spandex-video, mitä on ikinä nähnyt. Nyt on vuorossa. Spandex-mies vs. aita. Huomatkaa, että aidan vasemmalla puolella on reilusti tilaa, josta spandex mahtuisi helposti ohittamaan. Mitä teet, kun tiellä on este? No ensimmäisenä pitää tietenkin ottaa Facebookiin kuva. Sitten spandex turvautuu ainoan keinoon, jonka tuntee. Väkivalta. We watched Super Among Us last night. We did? Yeah, I can't believe no one guessed you were the imposter. Tolle ei saa pillua. Sanokaa mun sanoneen. Absoluuttiset hullumiehet. Noni lähti! Noni ikkunus! Vittu Sanna, vittu lutkauta treidi! Toi on oikeesti fakta. Eduskunnassa siellä ei oikeesti päätetä mitään. Siellä on vaan isot CS-lanit ja sitten ne pistää arvontakoneeseen, että kyllä vai ei, että meneekö joku läpi. Damn, monke. Cocaine, alkohol, megis, ES. ES on best. Vitut, Paulin kelivideot. Missä on Paulin kelivideot? Milloin kuulemme Paulista ja milloin tulee uutta kelivideoa? Trikuapparatus forvardus irreversus. Karateros y orgasmos sin pervertos penetratus. Buenas noches, señoras y señores. Mitä hän tarkoitti tällä? Älä laita tämmöstä. Jusu senpai. No niin, helvetin hienoa. Sitten on Edky Jusu. Crazy. Ja Rögösuus. Sen on Nemo Jusu. Tosi kaunis. Toi on kyllä aika lähellä, mulla ei ole vaan mustia hiuksia lävistystä. Lipbite Jusu. Miten toi on? Siitä on vaan niinku poistettu osa mun huulista. No ei ollut vaan varastettui TikTokkei, niin oli käytetty aikaa, mutta käytit aikasi väärin. Kamera piiputtaa. Kamerasta loppuu akku. Minun pitää lopettaa video. Täällä ei kyllä onneksi ollut kauhean montaa näitä enää. Kiitos taas, kun lähetitte minulle paskoja meemejä. Kommentoikaa alas, mikä mun seuraava video on, niin sit se on ihan täysin eri kuin mitä kommentoit.